Labco Biochem panospuhdistamot ovat biologis-kemiallisia pienpuhdistamoita, joihin johdetaan kiinteistön kaikki jätevedet. Ne on tarkoitettu haja-asutusalueella sijaitseville, ympärivuotisesti asutuille kiinteistöille. Panospuhdistamot ovat tehdasvalmisteisia laitteita, jotka käsittelevät jätevedet ympäristölle vaarattomiksi. Puhdistusprosessi suoritetaan eli panos kerrallaan yhdessä säiliössä. Vuorokaudessa on 2 12-tuntista puhdistusprosessia, joiden aikana tapahtuu jäteveden puhdistus ja fosforin poisto. Puhdistusprosessin ensimmäisessä vaiheessa säiliöön tullut jätevesi ilmastetaan prosessisäiliössä. Jätevettä voidaan annostella prosessisäiliön koko ilmastusjakson ajan. Ilmastusjakson loppupuolella suoritetaan fosforin kemiallinen saostus, jolloin kemikaali sekoittuu tehokkaasti jäteveteen. Saostuskemikaalin annostelu tapahtuu automaattisesti. Ilmastusjakson päätyttyä alkaa selkeytysvaihe, jonka aikana aktiiviliete ja saostettu fosfori laskeutetaan säiliön pohjalle ja puhdistunut vesi jää pinnalle. Jätevesierän käsittely päättyy puhdistetun veden poistopumppaukseen. Esisaostettu kiintoaines sekä ylijäämälietteet tyhjennetään puhdistamosta loka-autolla 1-2 kertaa vuodessa. Puhdistusprosessia ohjataan keskusyksikölle, joka asennetaan sisätiloihin. Keskusyksiköstä voi seurata saostuskemikaalin kulumista ja puhdistusprosessia sekä havainnoida mahdollisen laitevian. Labco Biochem panospuhdistamo on energiatehokas, turvallinen ja helppokäyttöinen. Biochem-puhdistamoissa huoltokaivo ja laitesuoja on integroitu säiliöön, mikä helpottaa huoltotoimenpiteitä, kuten kemikaalikanisterin vaihtoa. Säiliön päälle asennettavassa laitesuojassa sijaitsevat kemikaalipumppu, kompressori sekä kemikaalikanisteri, ja suojan muotoilu sulautuu pihapiiriin. Erillisiä tuuletusputkia ei tarvita. Panospuhdistamot edustavat kiinteistökohtaisissa jäteveden käsittelyjärjestelmissä parasta käytettävissä olevaa tekniikkaa. Biochem-puhdistamot on CE-merkitty. Ne täyttävät Suomen jätevesiasetuksen puhdistusvaatimukset, eikä niiden asennus vaadi maaperältä erityisiä